No niin, moi moi. Joo, mä löysin nyt muutaman videon tuota vanhan koneeni kätköistä ja tota, kursin ne kasaan. Ja tuota, ensimmäiseksi nyt olisi niinku tarkoituksena puhua C:n merkkijonoista, stringeistä. Ja tota, tällä string.h:lla merkkijonon muokkaamisesta. Mä jaan tämän kahteen videoon nyt. Ja tota, mulla on muutama video, jotka mun täytyy kuvata vielä uudestaan. Esimerkiksi asiasta käsittelevä video. Sen koodin mä löysin, mikä mulla on sen videon kyytipojaksi tarkoitettu, mutta tota, sitä videota mä en saanut palautettua millään. Niin mun pitää tehdä se tehdä vielä, mutta tota, mä toivon, että nyt tulee nämä loput videot kohtuullisen nopeeseen aikatauluun. Joo, mutta jatketaan noista C-stringeistä nyt sitten seuraavaksi. Pitäkää hauskaa videon parissa. Moi. No niin, puhutaanpa sitten tota näistä merkkijonojen ja stringien niinku käsittelystä täällä C:ssä. Ja tota, niin kuin mä oon tässä koko ajan sanonut monella videolla, niin tää on tota, osoittimien ohella ja muistihallinnan ohella yksi C:n huonoimpia ominaisuuksia. Ja tavallaan se juontaa nimenomaan juurensa sinne tota, näiden osoittimien käsittelyyn ja tähän. Ja täällä on todella helppo tehdä näillä jutuilla niin kuin jotain virheitä. Elikkä tota, eli tää on vähän niin kuin tota, aikapommia purkaisi, että jossain vaiheessa se posahtaa sun silmille. Ja tota, mä teen tän nyt sillä lailla, että mä käyn näitä tota, tuolla string.h:ssa. Että meidän pitää includeata tommonen kuin string.h sinne siihen tiedostoon. Mä käyn tässä nyt ensiksi läpi listaa, että mitä sieltä löytyy. Mä en kaikkia niitä tota, funktioita sieltä käy, mutta yleisimmät. Täältä löytyy sellaisia, mitä mäkään en ole ikinä käyttänyt. Itse asiassa mä oon aika vähän käyttänyt C:ssä niin merkkijonojen. Siis mitään kauhean suurta merkkijonojen tota, manipulaatiota en ole tehnyt C:ssä ihan sen takia, että se on aika hankala. Eli C:tä ei, niin kuin mä oon sanonut, että sitä ei ole luotu merkkijonojen käsittelyyn. Mutta nämäkin asiat pitää jollain tavalla. Näistä pitää kertoa, niin mä sen takia teen tämän videon. Joo, ja tota, ja lähdetään nyt katsomaan. Mä teen nyt ensiksi sillä lailla, että mä löysin täältä netistä hyvän tämmösen, missä on listattu kaikki nämä funktiot, mitä täällä on. Ja tota, sitten mulla on tuossa hieman koodia, niin mä näytän vielä sitä koodia, että näytän ne esimerkit, mitenkä ne toimis. Ja tota, mutta en mä tosiaan näitä ihan kaikkia lähde käymään. Mutta katsotaan täältä niitä muutamia niinku tärkeimpiä, mitä niinku yleisesti tulee käytettyä. Ja tosiaan sanon siitä, että mikä on niinku, mitä ongelmia näillä on. No niin, nyt jos lähdetään ensiksi, niin täällä näköjään tällä niinku string cut, eli tämä on niinku katenointi. Eli me lisätään toisen merkkijonon perään toinen merkkijono. Eli jos meillä on merkkijono A, ja sitten me halutaan siihen lisätä se merkkijono B, niin se onnistuu tällä. Ja tämän ongelma on nimenomaan se, että jos me ollaan määritelty sinne merkkijonon pituus, ja jos tässä ei ole mitään tarkistuksia, jos se menee yli siitä, se vuotaa muistia yli. Ja joka ei ole C:ssä hyvä asia. Ja sitten täällä on periaatteessa sama funktio, mutta yhdellä pienellä lisäyksellä se, että tota, et me pystytään sanomaan, että mihinkä kohtaa me halutaan se lisätä se katenointi, että mistä se lähtee se. Mä näytän siitä esimerkin. Sama ongelma, mikä tässä edellisessä on tämän kanssa. Että jos me ollaan varattu liian pieni tila sille merkkijonolle, niin se vuotaa muistia hyvin helposti yli. Sitten täällä on string copy. Ja tota, se kopioi
tämän string kakkosen tuohon string ykkösen. Eli tätä tulee käytettyä itse asiassa paljon. Jos mulla on joku tällainen merkkijono, ja mä haluan tehdä siitä kopion ja muokata sitä, niin tää on se tapa, millä se kannattaa tehdä. Mutta kaikuu askelteen kuin näissä kahdessa edellisessä. Eli jos mä varaan sieltä liian pienen merkkijonon, ja mä menen kopioimaan sen bufferi, tai mä varaan liian pienen bufferin, ja mä menen kopioimaan sinne sen merkkijonon, niin silloin homma kosahtaa. Eli silloin kun mä luon tämän, niin mähän voin tietysti ottaa sen edellisen merkkijonon pituuden talteen, ja luoda sen pituisen merkkijonon sitten. Mutta siinä on se ongelma sitten, että siis jos lähdetään tekemään isoja juttuja, niin jossain vaiheessa merkkijonojen pituudet saattaa muuttua, ja sitten me ollaankin jossain vaiheessa niin lirissä sen kanssa. Eli tässä on justiin tämä muistihomma, että jos se tässä bufferi loppuu, koska nämä pitää määritellä ensiksi. Täällä ei ole sellaista juttua, että millä se pystyy automaattisesti ne ottaa. Sitten tällainen kuin string and copy on, tai tällainen kopiointi, jolla mä voin kertoa sinne parametreina, että kuinka monta merkkiä mä haluan kopioida sinne. Eli tämä on pikkusen turvallisempi kuin pelkästään tämä string copy, koska mä voin sanoa, että kuinka monta merkkiä mä haluan kopioida sinne. Jos mä tiedän, kuinka iso se mun bufferi on, niin mä voin laittaa sinne sellaisen varmistuksen, että älä kopioi enempää. Jos ei sinne mahdu, niin älä laita sinne enempää. Niin tää on sillä lailla turvallisempi. Sitten string len tätä tulee nyt käytettyä varmaan eniten näistä. Elikkä tällä voidaan kysyä ihan siis yksinkertaisesti se, mitenkä pitkä toi merkkijono on. Ja se täytyy muistaa sitten se, että tosiaan siellä merkkijonon lopussa pitää olla se null lopetusmerkki. Elikkä siis siinähän yleensä niin kuin tapahtuu niitä muistivuotoja, kun ei muisteta sitä, että se pitää olla siellä se. Että se merkkijono voisi vielä mennä sinne, mutta se lopetusmerkki ei enää mahdu. Ja sitten täällä on string cmp, ja se tarkistaa, että onko tämä merkkijono sama, kun verrataan kahta merkkijonoa keskenään, ja jos se on sama, niin se palauttaa nollan, ja sitten jos se laskee, että niin kuin aakkosten tai näiden ASCII-koodien mukaan sen, että onko se niin kuin aakkosissa edellä se merkkijono, ja antaa sen mukaan sen tuloksen. Eli se antaa nollan tai sitten miinusmerkkisen tai plusmerkkisen, riippuen siitä, että miten ne menee aakkosjärjestyksessä. Tosiaan se, että jos se on ne on samoja, niin silloin se on nolla. Ja sitten tästäkin on olemassa tämmöinen sama, mutta tuonne vaan loppuu i. Eli string cmpi, jolle niin kuin isot ja pienet kirjaimet on samoja. Elikkä tässä isoilla ja pienillä kirjaimilla on väliä, mutta täällä ne on niin kuin samat. Tässä on sama, että onko se isoja vai pieniä kirjaimia. Ja sitten merkkijono, jonkun merkin etsiminen merkkijonosta, niin tämä string chr, palauttaa sen pointerin ensimmäiseen siihen, niin kuin, mikä se ensimmäinen, jos mä vaikka sanon A,
mä etsin sieltä A-kirjaimia. Niin se heti ensimmäinen, kun se löytää sen A, ensimmäisen A sieltä, niin se palauttaa sen tuota osoitteen siihen. Ja tämä seuraava, eli tämä, tässähän me nyt oltiin menossa, niin tämä palauttaa sen viimeisen. Ja silloinhan, jos viimeinen ja ensimmäinen ja viimeinen on sama, niin silloinhan sitten löytyy vain yksi ilmentymä. Mutta sitten meidän pitää jollain if-lauseella ja tämmöisillä jakaa se pienempiin osiin. Eli näillä kikkailemalla niin me löydetään sieltä ne kaikki. Ja ja tässä me voidaan niinku vertailla niinku tämmösiä, että jos me jaetaan merkkijonot niinku pienempiin osiin, me voidaan vertailla sitä koko merkkijonoa. Eli tehdä tällaisia substringejä. Eli tämmösiä, ja jaetaan se, otetaan vaikka 5 ensimmäistä kirjainta ja sitten katsotaan siitä, että onko se, että milloinka löytyy sieltä niinku ensimmäinen ilmentymä siihen. Mä teen tästäkin varmaan siinä koodauspuolella sitten jonkinnäköisen esimerkin. Katsotaan näitä. Ja tossa on periaatteessa sama, mutta eli nämä on niinku sukua toisilleen. Tämä etsii ainoastaan yksittäistä merkkiä, ja tämä etsii sieltä merkkijonon sisältä niinku merkkijonoa tai useampaa merkkiä. Ja tämä löytää niinku viimeisen mahdollisen, tai viimeisen merkkijonon siitä merkkijonon sisältä. Ja sitten täällä löytyy vielä, olisiko täällä vielä jotain? Tuossa voidaan korvata, eli tässä nyt on semmoinen, tässä voidaan korvata kaikki merkkijonon merkit, niin jollain halutulla merkillä. Toi kääntää merkkijonon. Täällä on justiin näitä tuossa se muuttaa niin kuin, osan siitä merkkijonosta halutuksi merkeiksi. Itse asiassa mä en ole näitä juurikaan käyttänyt. Et mulle niin kuin, ja täällä, joo, eli täällä on toi muuttaa kaikki merkit niin kuin lowercaseiksi, eli pieniksi kirjaimiksi, ja täällä toi muuttaa kaikki merkit isoiksi kirjaimiksi, toi string up r. Ja itse asiassa mulla niinku henkilökohtaisesti, mitä mä käytän täältä, jos mä C-tä käytän, niin on lowercase, sitten uppercase, jossa yleensä mä käytän lowercasea, eli mä jompaa kumpaa. Ja tietysti tuo pituus on erittäin tärkeä. Tämä copy on nyt niin kuin tosi tärkeä. Ja ehkä jos joissain tapauksissa tuo katenointia voi tarvita. Ja tietysti sen yksittäisen merkin etsiminen sieltä, niin kuin se ensimmäisen merkin, niin tavallaan jos ei se löydä sitä ensimmäistäkään merkkiä, niin silloinhan tarkoittaa sitä, että siinä koko merkkijonossa ei ole ollenkaan sitä
Eli tällä voi nyt tietysti äkkiä testata, että löytyykö sieltä merkki, mutta tämä ei tosiaan etsi muuta kuin sen yhden sieltä. Sitten joudutaan lähteä kuitenkin jollain silmukalla etsimään sitä. Mä en itse asiassa näistä nyt edes puhu. Kattokaa itse. Kiinnostaa nää, niin mä keskityn näihin tärkeimpiin. Elikkä mä teen koodit varmaan, niin mä teen tosta katista, sitten tosta kopystä, sitten toi stringlen nyt on tietysti ihan... Siis sitä tulee käytetty tosi paljon totta kai. Ja tietysti sitten, niin kun, jos verrataan kahta merkkijonoa, niin nämä kaksi on sellaisia tärkeitä, joita tulee käytettyä. Ja joo. Mutta mä tässä katon, että mulla on tuossa jonkinnäköistä koodia jo tehtynä, niin mä voin nopeasti näyttää. Mä en rupea nyt livenä koodaamaan, mutta mä vähän katon vielä tuota koodia ennen kuin nauhoitan tämän loppuosan tästä videosta. Mutta jatketaan ihan heti tämän jälkeen tuosta koodipuolesta. Mä näytän pieniä esimerkkejä, miten tämä toimii. Joo, mutta jatketaan.